se on sitten 7. päivä tätä itäsuomalaista protestia, jossa protestoidaan tämmöistä alkurealistisuusteorian huuhaa käsitteitä vastaan, kuten laajeneva avaruus, kaartuva avaruus ja aaltoileva avaruus. Nämä on ihan huuhaa käsitteitä. Kukaan ei pysty kuvailemaan sanoa mikä visuaalisesti, mitä laajenevalle avaruudelle tapahtuu silloin, kun se metrinen koordinaatio kasvaa. Okei, voidaan sanoa, että avaruutta on myöhemmin enemmän galaksin loppuvälisellä alueella, mutta se on ihan hokkuspokkus, käsien heilutus selittää. Ei se ole se selitys, siinä vaan todeta, että näin mukaan olisi. Ei siinä mitään selitystä sille, että miten se tapahtuu. Kun uskovainen sanoo, että Jumala on maailmankaikkeuden, ja häneltä kysytään, mitä todistaa Jumalan olemassaolo, niin uskovainen sanoo, että maailmankaikkeuden olemassaolo todistaa Jumalan olemassaolo. Onko se tiedettä? No entäs kun tämmöinen alkuperäisen uskonlahkon ylipappi sanoo, että laajeneva avaruus on saanut vanhan valon venymään, eli kosmologisesti punasiirtymään, ja kysytään, että mitä todistaa laajeneva avaruuden olemassaolo, ja hän sanoo, että no kosmologisesti punasiirtynyt valo todistaa laajeneva avaruuden olemassaolo. Eihän se ole yhtään tieteellisempi selitys kuin tämä toinkaan. Eli ihan huuhaata, höpö juttuja koko kaiken kaikkiaan, ja minä käytän tätä protestia niin kauan, kun tulee joku kosmologi ja joku tai fyysikko, joka kertoo tämän asian, että se on just näin, niin kuin minä se sanon. Eli ihan tätä huuhaata siinä mielessä, että väitetään, että pystytään että laajeneva avaruuden olemassaolo olisi mukaan voitu todistaa tieteellisesti. Eihän se avaruus ei säätele mitään informaatiota. Ei sitä voi tutkia eikä yrittää manipuloida, todentaa, että on se olemassa sellainen asia kuin laajeneva avaruus. That's it.